Moi, mä oon Aleksi Salusjärvi ja mä oon lukutaidon lapiomies, eli mä opetan lukutaitoa eloonjäämistaitona. Sanat haltuun oikeastaan tällainen hanke, tai tää hanke vaan tää opettajan aputyökalu. Eli me kierretään kouluissa, erityisopetuksessa, vankiloissa, semmoisissa paikoissa, joissa nuorilla on lukutaidon kanssa ongelmia, ja me ratkotaan niitä ongelmia räppilyriikan avulla. No, alkuperäinen ajatus siitä, että miksi just räppi on hyvä, niin se syntyi nuorilta itseltään, että mä oon tekstitaitojen ammattilainen itse ja kaunokirjallisuudesta suurinta rakkautta jaan runoudelle, joka nyt ei niin hirveän kaukana ole räppilyriikasta, mutta me ruvettiin opettaa pyöriä kouluissa, niin me huomattiin, että räppilyriikka on oikeastaan se, mikä nuoria itseään kiinnostaa, ja sitten me keskityttiin siihen. No, perusjuttu oikeastaan se, että kun tekee semmoisten tekstien parissa työtä, jotka ne nuoret jo alun perin tunnistaa, eli kun niillä nuorilla on jonkun suhde siihen opetettavaan asiaan jo valmiiksi, niin sitten se eteneminen on hirveän paljon nopeampaa. Eli tässä on tämmöistä niin kuin motivoimiseen liittyvää juttua. Ja oikeastaan se perusdilemma on meillä se, että me ei olla onnistuttu selittämään nuorille, mitä lukutaito käytännössä tarkoittaa, mihin kaikkeen se liittyy. Et me ollaan jotenkin semmoisessa tilanteessa, jos meillä on aika paljon nuoria ihmisiä, jotka ajattelee, että lukeminen ei liity heidän elämäänsä. Esimerkiksi vaikkapa autoalan nuoret tai sähköalan nuoret näissä amiksissa, ne tekee käsillään sitä duunia, ne elää siinä omassa maailmassaan ja niille suhde lukutaito on ulkokohtainen. Vähän kuin jollekin toisille saattaa olla liikunta semmoinen oppiaine, että mä en tarvi tätä, tätä ei liity mun elämään. Ja tämä on se, missä tämä homma on niin kuin revennyt. No, itse asiassa meidän menetelmää on tutkittu. Ja ihan silloin alussa, kun me aloitettiin, niin me huomattiin, että tätä kannattaa varmaan jonkun verran tutkia. Ja Otus teki tutkimuksen. Ja silloin, kun me aloitettiin 5 vuotta sitten, tästä oli hyötyä puolelle oppilaista suurin piirtein. Puolet niistä tyypeistä, jotka suhtautuivat kielteisesti lukemiseen, sai tästä irti jotain kiinnostavaa ja jotain eväitä. Nyt me ollaan tietenkin sit 5 vuotta myöhemmin kehitytty aika paljon. Meillä on paremmat menetelmät ja huomataan silmin nähden, että tästä on apua ja iloa siinä mielessä, että me ollaan saatu aivopestyä näitä nuoria kirjalliseen maailmaan. Ja ne jatkaa niiden tekstien tekemistä itsenäisesti myöskin. Et se selkein tulos ja ehkä paras tulos, mitä mä oon saanut, on se, että semmoiset ihmiset, jotka aikaisemmin ei ole ajatellut olevansa kirjoittajia, onkin nyt kirjoittajia. Mä oon nähnyt, kun runoilijoita syntyy. Ja se on varmaan hienointa motivoiminta tulosten mittapuulla. Että yhtäkkiä mä huomaan, että semmoinen nuori, joka ei aikaisemmin kirjoittanut, tekeekin nyt tekstejä ja siitä pyydetään niitä tekstejä, että sen ympärillä olevat ihmiset haluaa lukea niitä tekstejä, joita se kirjoittaa.